Tällä videolla mä näytän karstamyllyn käyttöä. Ja mulla on tämmönen aika leveä mylly. Tässä tämän leveys on 30 senttiä. Ja myllyn lisäksi mä tietysti sitten tarvitsen villaa. Sitten tämmösen puikon, että mä saan sen villan pois tosta myllyltä. Ja sit mulla on pinsetit, koska mä oon aika tarkka. Eli tää homma lähtee sillä tavalla käyntiin, että mulla on tässä tätä villaa ja mä vähän nypin sitä ikään kuin auki täällä käsissäni näin. Tää on suomenlampaan villaa ja mä oon asettanut ton myllyn asetukset sillä tavalla, että tonne telojen väliin mahtuu suunnilleen joku luottokortin kaltainen esine. Mä oon kokenut, että se on tämän suomenlampaan villan kanssa paras asetus. Noniin. Sitten kun tätä on nypitty, niin sit sitä ruvetaan karstaamaan. Mutta tämmöisiä tosi pieniä määriä kerrallaan. Eli emme laita kaikkea tätä, mitä mä nypin, vaan pieniä määriä kerrallaan. Ja pyöritään tosi hitaasti tätä kampea. Sitä villaa kannattaa laittaa niin, että saisi mahdollisimman tasaisesti täällä koko pituudella, mutta kuitenkin niin, että jättää sitten ne reunoihin niin kuin sentin verran suunnilleen semmoista tilaa, mihin ei tule sitä villaa ollenkaan. Lähinnä siksi, että se ei pääsisi menemään tänne näiden rattaiden väliin ja tukkimaan näitä. Yleensä sitä huolimatta päätyy sinne, mutta fiksu yrittäisi niin, että sitä ei menisi. Tässä menee suunnilleen puoli tuntia, että mä oon saanut tämän kaiken villan, mitä mä oon nostanut tähän pöydälle, niin tänne myllyyn, joten ehkä palaamme asiaan vähän myöhemmin. Noniin, nyt tässä on tää kertaalleen karstattua. Mä vaihdan kuvakulmaa kohta, niin että varmasti näkee, mitä tuolla toisellakin puolella tapahtuu. Mutta tää on nyt sitten tältä toiselta puolelta jo aika siisti. Mutta sitä kun sitä katsoo täältä alapuolelta, niin näkee, että täällä on tämmöisiä lumppuja vaikka kuinka paljon vielä. Ja kaikkea muuta semmoista. Joten sehän tarvitsee siinä tapauksessa karstaa uudestaan. Ja mä yleensä laitan 4 osaan tämän ensimmäisen lepereen. Koska sitten sitä on helpompi käsitellä. Eli näin. Ja nyt sitten, kun tähän pienemmälle telalle jäi aika paljon villaa tältä ensimmäiseltä, ja tämä ensimmäinen kierros on aina aika erilainen kuin mikään muu, niin mä poistan tämän tästä, koska osa tästä nyt on semmoista, joka on kyllä ihan kehruukelpoista. Joten otetaan se irti. Ja vähän niin kuin käsit olisi yleensä, niin ei ole olemassa jotain yhtä oikeaa tapaa tehdä asioita. Että jos se toimii, niin sitten se on just oikea tapa toimia. Ihmiset on erilaisia ja ihmisten tapa tehdä asioita on erilainen. Joten se mitä mä nyt näytän, niin on yksi tapa. Esimerkiksi käyttää karstamyllyä. Ja se on sellainen tapa, jonka mä oon todennut, että se on mulle kaikista toimivin. Okei. Eli mulla on tässä nyt tämmönen harja, jonka mä oon hankkinut tähän lisäosana. Ja mä lasken tän nyt tätä rumpua vasten. Se vähän auttaa tuossa karstaamisessa. Menee paremmin tänne rummulle. Ja tässä nyt näkee tämmösen, kun
Mä oon pessyt tätä villaa kyllä, mutta mä oon jättänyt tänne jonkun verran lanoliinia, koska mä haluan, että siinä asiassa, jonka mä aion tästä neuloa, niin on vähän sitä lanoliinia. Ja sehän jää nyt sitten, se näkyy täällä harjan yläosassa tämmöisenä tummana. Useimmitenhan nämä harjat on kokonaan mustia, no niin kuin ihan lähtökohtaisesti, ja tämä ehkä selittää sen. Mä aion tietysti pestä tämän harjan sitten, kun mä oon tämän erään kaikki villat karstan. Eli nyt mä lasken tämän harjan paikoilleen tänne. Näin. Se kulkee täällä näiden piikkien lomassa täällä pummulla. No nyt sitten tää tämmönen karva villa, mikä oli äsken tuossa pikkurullalla, niin millään muulla kerroksella mä en yrittäisi uudestaan käyttää sitä. Mutta tämä ensimmäinen on vähän erilainen, koska tuohon tarttuu niin paljon kaikenlaista. Eli jos täällä näkyy valmiiksi jotain semmoista tosi pientä ja lyhyttä, tämmöistä pallukkaa, niin ne totta kai pois sieltä. Ja ne, mitkä tästä nyt jää, niin ei ole edes semmosia, että mä laittaisin ne tonne uudestaan käytettäviin, vaan nämä menee nyt kompostiin tai puutarhanhoitoon tai johonkin semmoiseen. Villahan toimii myös puutarhassa aika hyvin. Muuten ylijäävä villa, niin mä laitan ne tonne pussiin, josta ne päätyy sitten niin kuin täytevillaksi. Eli tietysti jos haluaisi tehdä jotain huovutustöitä, ne toimisi siinä, mutta myöskin jos mä teen vaikka pehmoleluja tai tyynyjä tai jotain, niin saa tosi hyvän täytteen sinne. Se, mikä tällä kerroksella nyt sitten jää tähän pikkutelalle, niin sitä ei yritetä enää uudestaan syöttää yhtään mihin. Sitten tässä on nyt sitten sitä valmiiksi karstattua, eli kerran karstattua. Niin mä vedän sieltä tämmösiä tosi pieniä pätkiä. Niin sitten mä ensin vedän niitä tälleen pystysuunnassa. Näin. Ja sit vielä tälleen sivusuunnassa. Niin siitä tulee tämmöistä tosi pörhöitä ja pumpulimaista. Tää on käsissä ihan hirveän kiva. Sitten sitä syötetään taas tänne myllyyn. Pieniä osia kerrallaan ja hitaasti pyörittää. Kun mä sanoin, että on vähän hifistelijä, niin mulla on tapana poimia pinseteillä täältä pois esimerkiksi ruohonkorsia ja liian lyhkäisiä kuituja, jos osuu silmään. Onhan silleen hifistelijä. Ja tässä kyseisessä villassa on noita erilaisia korsia riittää, sillä nämä lampaat oli kesällä iloitelleet tuolla ohdakepellossa. Syksyllä, kun kerintöjen jälkeen lajittelin villaa ennen kuin rupesin pesemään sitä, niin oli aikamoinen työ niiden ohdakkeiden irtisaamisessa. Ne oli tehneet aika hyvän kodin sinne villan sekaan. Mutta tietysti pääasiassa lampailla on ollut hauskaa. Nämä on semmoisten maisemointilampaiden villaa. Eli kyseiset lampaat ei päädy kenenkään lautaselle, vaan niiden tehtävänä on huolehtia luonnosta. Semmoisten lampaiden kanssa ystävystyminen on sitä turvallisinta. Mutta tämä toinen kierros vie nyt suunnilleen vartin verran.
koska sen verran paremmin jo on jo toi villa asettunut siinä ensimmäiseen kerrokseen verrattuna, joten palataanpa kohta asiaan. No niin, nyt ne olisi kaikki siellä. Eikä näy kauheasti ohdakkeitakaan. Tähän pintaan jää ihan tämmöistä höttöä. Tää on semmoista tosi lyhyttä kuitua, jota ei kannata kehrätä. Niin tämmöstä. Niin tää mä kerään nyt tässä pois. Noin. No nyt meidän pitäisi sitten irrottaa tää täältä. Tai en tiedä mitä meidän pitäisi tehdä, mutta mun varmaan pitäisi irrotella. Ja normaalisti tää harja nostetaan ylös silloin kun niin tehdään. Mutta mä en tällä kerroksella sitä tee, koska mä tykkään siitä tuesta, minkä se antaa tälle irrottamiselle. Seuraavalla kierroksella sitten aion nostaa sen kyllä. Seuraava kierros onkin viimeinen. Mut tänne mennään. Ja tätä rauhallisesti nostetaan. Näin. Ja sit sitä tuosta voi katsoa, että noi ei ole soveltuvia. Ja monet ottaa vaan tästä reippaasti kiinni ja vetäsee. Mä en tee niin, mutta se johtuu ehkä ensisijaisesti siitä, että mun neuroerikoiset aivoni tykkäävät siitä, miltä tää irrottaminen tuntuu tämän puikon kanssa. Joten jos tykkää kiskaista, niin sitten varmaan kiskaisee. Niin. Ja sitten se on irti sieltä. Ja nyt kun me katsotaan, niin tää on nyt se puoli, mikä oli äsken lumppusemman oloinen. Niin täällä edelleen on vähän tämmöstä, mutta siihen edelliseen verrattuna tää on nyt jo ihan eri villa. Et halutessaan tästä voisi ruveta kehräämään, mutta koska mä haluan, että mulla on mahdollisimman siistiä se villa, mistä mä kehrään, jotta se kehrääminen olisi mahdollisimman mukavaa ja helppoa, niin mä teen vielä kerran kiepautan. Tässä vaiheessa on hyvä taas poistella täältä tämmösiä, kun selvästi näkee, että on tämmösiä lyhkäisiä kuidun pätkiä, niin nyt on hyvä ottaa ne pois. Ja nyt sitten ihan sama homma kuin edelliselläkin kerralla. Eli mä pistän tän 4 osaan. Eli keskeltä kahtia. Ja nyt jos muistaa miltä näytti se edellisen kierroksen, kun mä vedin sen kahtia, niin se oli semmoista lumppusta. Ja tämähän ei oo. Tää on jo huomattavasti paljon siistimpää. Ja nyt sitten, kun mä rupesin tekemään sitä edeltävää kerrosta, niin mähän revin nypin 2 eri suuntaan tätä villaa. Eli näin sivuttain ja tälleen pystysuunnassa. Mutta nyt mä vedän enää vaan tälleen pystysuunnassa, koska nämä rupeaa olemaan niin oikein päin, että turha teettää enempää työtä kuin on pakko. Koska täytyy myöntää, että tämä karstaaminen myllylläkin on mielestäni äärimmäisen tylsää. Mutta jos mä vertaan tätä käsin karstaamiseen, niin tää on niin paljon nopeampaa. Ja mun ranteet kestää tätä huomattavasti paremmin. Varsinkin kun mä tarvin tosi isoja määriä sitä karstattua villaa. Niin tää on kyllä ihan jees. Elikkäs sama homma kuin muuten jatkuvasti, että ne on tosi pieniä ne määrät, mitä tänne kerrallaan kannattaa syöttää.
Ja nämä mun lepereet on kooltaan yleensä jotain 60 ja 70 gramman väliltä. Suunnilleen sen kokoisen tällä myllyllä voi nätisti tehdä. Paino riippuu vähän siitäkin, että paljonko siinä villassa on lanoliinia jäljellä, koska se lanoliinihan on aika painavaa. Myöskin tämä kolmas kierros vie suunnilleen se 15 minuuttia. Eli yhden tämmöisen lepereen tekemiseen menee suunnilleen tunnin verran aikaa. Joka on aika paljon. Mutta jos mä vertaan sitä, kuinka paljon käsikarstaamiseen menee aikaa, niin onhan tää huomattavasti nopeampi. Tässä kulmassa näkee tosi hyvin nyt, että miten toi harja kulkee tuolla seassa. Se ikään kuin painaa noita kuituja paremmin tonne piikkeihin. No niin, ruvetaan olemaan ihan loppusuoralla. Mä sanoin, että mä tykkään tästä suomenlampaasta kyllä materiaalina tosi paljon. Sehän on aika lähellä merinolammaa, se on vaan vähän paksumpaa. Nyt mä aika rauhallisesti tässä näitä viimeisiä kierroksia, niin mä saan tästä pinnasta taas tätä ihan pelkkää höttöä pois. Toi on vähän siinä ja siinä, mutta mieluummin ehkä putsataan se. Noin. No niin. Sitten se pitäisi taas irrottaa. Ja tosiaan tällä kertaa mä nostan nyt tämän harjan ylös. On kyllä ihastuttavan lanoliininen. Ja sitten taas irrotellaan. Eli kun mä sanoin, että tää lähtee tosi helposti nyt kieppaamaan tää rulla, kun se ei ole toi harjapaikka. Näin. Sitten sitä samaa hommaa. Kuin aikaisemminkin. Sittenhän kun mä oon saanut tän lepereen valmiiksi, niin mä luonnollisesti punnitsen sen. Ja teen sen siksi, kun mä yritän aina karstata kerralla suunnilleen sen verran, kun mä ihan oikeasti tarvin. Eli mut puuttuu paitavilloja, lankoja suunnilleen 600 grammaa, joten 650 grammaa suunnilleen sitten karstaan, koska tietenkään ihan kaikki tää karstattu ei ole kehrättävissä. Siellä on sitä liian lyhyttä kuitenkin seassa ja jotain muuta, niin varaudun siihen. Mut nyt sit kun katsoopi tätä, niin tämähän on ihan erilaista kuin aikaisemmin. Tää on tosi sileetä. Tää on ihan hirvittävän pehmeetä. Tässä on siis ihana vaan nukkua. Ja myöskin tämä puoli, mikä aikaisemmin on ollut semmoinen niin kuin möykkysempi, niin totta kai tämä näyttää vähän erilaiselta, koska mä oon just kiskonut sitä tuolla puikolla irti tuolta. Mut nämä kuidut on järjestyksessä ja kunnossa. Joten se mitä mä nyt seuraavaksi vielä teen, niin mä katon täältä tämmöisiä lyhkäisiä pätkiä pois. Ne näkyy semmosina niin kuin tummina pisteinä tuolla. Niin nämä kannattaa nyppiä pois, koska muuten niitä joutuu nyppiin siinä kehrätessä. Ja samoin jos täällä nyt vielä on jotain semmosia korsia tai ohdakkeita, mitkä edelleen nousee esille,
Niin nyt on hyvä hetki ottaa ne sieltä pois, ettei ne häiritse sitten. Ja normaalisti mä teen tämän seuraavan osuuden sylissä, mutta nyt mä teen sen tässä. Eli käärin tämän tämmöiseksi rullaksi, eli lepereeksi. Ja tämähän on, niin kuin nähdään nyt, niin aika mahtavan kokoinen. Tässä on varmaan joku 75 grammaa voisi olla hyvinkin. Se niin kuin se oikea määrä. Senhän tietää, kun mä kohta sen punnitsen. Mutta seuraava juttuhan on sitten luonnollisesti kehrääminen. Ehkäpä siitä sitten seuraavalla videolla.